Hilliten. Beba. Hei vaan, hei. Mä olen lähdössä kohta Jyväskylää kohti ja sieltä on tulossa video. Niin kuin sanoin aikaisemmallakin videolla, koteen infovideon. Tässä on pakattu ja sitten odotellaan kaveria, että se vie mut asemalle ja niin poispäin. Ja hyvää suomalaista sarjaa, leffaa tulee tuolta. Äiti harmaapäisenä tuossa vieressä istuu, kuten näette. Jeete. Mä olen nyt täällä, kuten huomaatte, Jyväskylää. Olemme keskustassa. Kyllä vain. Täällä on hirveästi porukkaa. Ihan on paljon porukkaa, mutta myö jatketaan käyvä varmaan kaupungin. Kyllä. Mutta mennään, käymme taas. On. Täällä me vaan kävellään ja vlogaillaan ihan näin niin kuin... Ihana päivä. On. Tepsukka täällä vaan menee. No toho silleen. Sit hae satana lue peruertti. Mut se oli ihana se hymy, joka käveli tossa äsken. Olemme pian kotona. Merit, minun koti on myös sinun koti. Olet kotona. Se oli ihana, kun se hymyili oikeesti näikö kattoo tän videon. Ei saada. Mä oikein huusin, että tepsukka. Huomasin oikein tarkoituksella teit sen. Terveisiä sinulle, sinipaitainen. Mikä oli tuo nau? Perse näkyy. No tohon noin. Koska pyykkipäivä pitää varata. Niin, ei oo alushousu. Toivottavasti toi tuu. Hei, täällä Merja. Ai vittu. Kato siihen. Oota. Nyt ei katsota sinne. Ei katsota, katsotaan siinä. Sillä näillä, että sillä me just lailla. Vaan tultiin tähän hengätystaukoon ja sitten mennään hissillä ylös. Hissillä kolmanteen kerrokseen. No ei näitä jaksa kantaa, kun kädet on ihan ei niin. Murskana. Eikä kukaan uljas mies tullut auttamaan ylämäessäkään. Mulukku. Pitäis nyt, kun ähkittiin niin kauhean tuskaisesti, niin olisi pitänyt nyt miehen tulla silleen, että ei edetä antakaan kuin minä. Ei just, mutta mä kohta tästä mennään sisälle. Sisälle. Hei. Heippa. Me ollaan pimmeitä. Ollaan pimmeitä. Me nautiskaillaan tätä kokista ja smurfia. Niin. Ei smurfia, kun muumia. Muumia. Ollaan mustissa. Ensimmäistä juo kokista, niin... Kuvottaa! Mä kestää! Videon nimi, mä kestää! Ja Pete meni kauppaan. Kauppaan. Mölli. Muistin oikein. Muistin. Tää on hyvä, kun sulla on tämmöset kuoret. Kuoret? Se on kuullut te kuoret. Merja! Mulla on tuo joku on. Mulla on välillä omalla. No kun se latautuu. Moikku. Noi on nukkumas vielä. Mä katon tässä alkkareita ja mä lähden kohta suikkuun. Haittaaks? Minäkin. Ei jaksa. Ei jaksa. No can do. No can do. No can do.
on ollut hauskaa. On nukkunut koko päivän. Paha oloa pois. Mä oon nätisti hereillä kahtanut. Ole. Sunnuntai aamuun herätty. Aama. Terhin ääni on poissa. Haha. Tänään on kotiin lähtö. Niin menee. Ai vittu, käsi väsyy. Soi jatsi. Jatsi. Mä otetaan Juha, tai siis minä. Nakkivene. Ai vittu. Nää lähtee varmaan ihan kohta ennen varmaan 20 ennen sitä. Niin. Minä jään yksin tähän näitä orpona. Mutta onneksi juna tulee 4. Niin. Sanokaa heippa. Moi moi. Pete. Moi. Pus pus. Niin, kotona taas. Ja mä laitan nyt kasaan näitä videoita, joten seuraavaan videoon ja hei hei!